ens, puttet upperbelt. Minerit meitseri haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maito ja 1 lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, puttet upperbelt. Easy for ens, puttet upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiksis miki puudottaa. Aireal City pojas kentil, mut ei kans saitil pelikentil. Kynäri kansa tietää ketkä on NJNC. Pistää ykkösel päihin. Easy for ens, puttet upperbelt. Easy for ens, puttet upperbelt. They pull another one out of the hat and can make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. He tries to run forward and X7 will punish him. Alexi doesn't even allow him, and they're all ready to rock and roll. Easy for ens,